Moi, mä oon Fatima ja tämä on Lumesta aurinkoon podcast. Moikka! Meillä on nyt toinen tämmöinen bonusjakso Lumesta aurinkoon podcastissa. Eli mulla on taas seuraanani Luminian toimiston Susanna. Moikka! Ja me halutaan käydä nyt läpi vähän semmoisia kysymyksiä yleisesti Turkista, mitä monesti kysytään. Ja toivotaan, että mahdollisimman moni saisi sitten vastauksen tämmöisistä arkisista asioista, mitkä Turkissa ja Alaniassa ehkä askarruttaa. Kyllä. Ja aloitetaan ihan tästä rahanvaihdosta, koska se on varmasti sellainen kysymys, mitä kysytään ihan hirveästi, että Kyllä. Kannattaako raha vaihtaa Suomessa vai täällä ja miten? Rahanvaihto ehdottomasti vasta täällä kohteessa. Ja ihan siitä syystä, että Suomessa totta kai kun vaihdat valuutan, niin sehän on huonommalla kurssilla, koska pitää heidänkin siellä tienata. Vaihdot onnistuu täällä hienosti ihan pankissa, postitoimistossa tai sitten ihan vaihtopisteessä. Eli rahanvaihtopisteitä on melkein joka kulmalla tuolla keskustassa. Ja he siellä ulkopuolella he ilmoittaa aina kurssin, että millä he vaihtavat sillä hetkellä. Ja sen mukaan sitten, kun asiakas vaihtaa tai turisti vaihtaa rahaa, niin siitä saa myös semmoisen tositteen. Eli sen kun pyytää, niin sen tositteen siitä vaihdosta saa. Ja siinä näkyy selvästi, että minkä verran on saanut rahaa ja minkä verran on vaihdettu. Että ehdottomasti en lähtisi tuomaan Suomessa vaihdettua valuuttaa, koska siinä sitten häviää ihan selkeästi. Ja sitten toinen vaihtoehto on maksaa ihan pankkikortilla täällä. Eli jos ei käy ihan näitä kaikkia pieniä putiikkeja, jotka ei yleisesti hyväksykään sitä korttimaksua, niin kaikki suuret ketjut niin tosi hyvin pystyy maksaa kortilla. Siellä ehkä on jotain pieniä valuuttamuunnoksia, mitä pankit sitten ottaa, mutta ne on hyvin pieniä. Et sitten tietysti voi nostaa pankkikortilta myös rahaa ja suoraan liiroina, mutta jokainen pankkihan laskuttaa sitten komissiot sen mukaan. Niin minä itse lomalle tulissani toisin käteistä euroina ja vaihtaisin ne täällä kohteessa. Joo. Ja ymmärtääkseni myös on mahdollista nostaa euroja sitten? Kyllä. Jos haluaa, niin voi suoraan nostaa pankkiautomaatilta myös euroja. Eli se useasti kysyy siinä sitten, että euroina vai liiroina. Joo. Ja onko nämä rahanvaihtopisteet ihan yhtä turvallisia kuin pankkikin? No kyllä ne on. Että niitä, jos olisit kysynyt tämän kysymyksen 10 vuotta sitten minulta täällä, niin mä olisin sanonut, että no en kyllä nyt lähtisi ihan kaikkeen luottamaan, mutta niitä valvotaan Sapitan ja verotoimiston ja ties kenen niin kuin ahkerasti tosi paljon, että kyllä luottaisin niihin, etenkin jos siitä saa sen kuitin vielä, niin tietää, että on saanut oikein verran ja oikealla kurssilla. Joo, aivan. Hyvä. No sitten toinen, mikä on varmasti hyvin yleisesti kysytty, on nettiyhteydet, koska Joo. Suomalaisten puhelinten ne nettipaketithan on aivan äärettömän kalliita täällä. Kyllä. No pääsääntöisesti melkein jokainen ravintola, jokainen rantapaari niin omistaa nettiyhteyden ja sieltä saa Wifin sitten salasanan, Wifi-käyttäjän ja salasanan. Eli melkeinpä kun kysyt vaikka tarjoilijalta, saisinko Wifi, niin aina sanotaan, että kyllä saat ja se löytyy. Mutta sitten on tietysti asiakkaita, jotka ei halua aina kysellä sitä ja haluaa mennä ja haluaisi, että se olisi se netti siinä puhelimessa, että voisi olla WhatsApp-paikka auki koko ajan tai katsoa karttaa, niin voisin veikata meidän Luminia-nettiä. Eli meillä on se laite, jota asiakkaat voi vuokrata loman ajaksi ja siinä on sitten rajallinen määrä nettiä, mutta sen avulla sitten on tavallaan netti käytössä missä vaan. Joo. No miten sitten, pystyykö ihan, jos suomalainen tulee tänne niin kuin vaikka pariksi kuukaudeksi lomalle, niin ottamaan jonkun prepaid-liittymän? Kyllä, eli on olemassa tämmöisiä turistiliittymiä, eli voi mennä tämmöinen Turkcelliin, Turk-Telekomiin ja kysyä, että onko mahdollista saada tämmöinen turistiliittymä. Eli ostaa vaikka sitten, saako vaikka Suomen puhelimeen toisen SIM-kortin vai ottaako täältä jonkun halppispuhelimen ostaa ja siihen laittaa sitten liittymän, mutta ihan hyvin onnistuu. Joo, niin justiin. No sitten hyvin keskustelu herättävä on myös tämä turkkilainen niin kuin tippikulttuuri. Joo, eli missä kaikkialla tavallaan tulisi antaa tippiä? No itse lähtisin ajattelemaan sen niin, eli Turkissa ollaan vielä sen verran jäljessä, eli Suomessa on hirveästi automatisoitu, eli ihmiset tekee itse asiat. Otetaan vaikka auton tankkaus. Se ajat täällä auton huoltoasemalle, sieltä tulee mies, se kysyy paljon haluat bensaa, se katsoo mitä siihen tankataan, dieseliä vai bensaa, se täyttää sen auton, samalla se pesee ikkunat, takalasin, etulasin ja sitten se annat sen maksun. Niin esimerkiksi minä itse henkilökohtaisesti, jos tämä työntekijä pesee minun ikkunat siinä samalla, ilman, että olen pyytänyt, niin annan hänelle muutaman 10 liiraa tippinä, koska se on hänelle kuitenkin iso raha siinä mielessä, että hän on halunnut antaa hyvää palvelua
Ja hän on siitä minusta ansainnut korvauksen, koska täällä on se palvelukulttuuri edelleen tosi vahvasti. Ihan niin kuin ravintolassa autokuskit, oli se sitten vaikka hammamkuljettaja tai hammaslääkäriklinikan kuljettaja tai mikä kuljettaja vaan, niin hänkin tekee vaan työtään, mutta jos hän on niin kuin tehnyt sen työn hyvin, niin kyllä sitä kannattaisi aina pienellä tipillä muistaa, koska siitä tulee kuitenkin hirveän hyvä mieli tälle ihmiselle ja hän tietää silloin, että hän on palveluasiakkaita oikein ja jatkossakin tekee sen asian tai palvelee asiakkaat hyvin. No minkälaista summista puhut? Jos esimerkiksi ravintolassa ajatellaan, niin mä oon yleensä tottunut, että se on noin 10% siitä laskun loppusummasta. Joo. Onko se hyvä? Se on ihan hyvä ja toisaalta ei ole sellaista tiettyä kaavaa. Eli itse lähtisin aina vähän sen mukaan katsomaan, eli millaista palvelua on saanut. Eli onko minulta kysytty, että haluanko jotain lisää, onko jotain, mitä voisin tehdä tai näin. Niin kyllä muistaisin sitä tarjoilijaa lämpimästi. Ja sitten kuitenkin, jos puhutaan vaikka 200 liirasta, mikä voi tuntua meille paikallisille, että 200 liiraa, se on aika paljon. Mutta sen kun kääntää euroiksi, niin eihän se ole juurikaan mitään, mutta se saattaa pelastaa sen ihmisen päivän. Eli vähän antaisin aina kiitosta silloin, kun vaan pystyn ja tuntuu, että se on sellainen hetki, että nyt on saanut oikeasti hyvää palvelua, että saisin sitä jatkossakin. Joo. Että kyllä muistaisin tipillä. Että ollaan kuitenkin Turkissa ja täällä on palvelukulttuuri, niin kuin tuossa mainitsin, niin kyllä palvelusta antaisin tippiä. Niin onko se myös vähän sillä tavalla, että kun täällähän nyt ei kuitenkaan ole kauhean korkeat palkat, niin tavallaan se myös on ikään kuin vähän niin kuin oletus, että kyllä. tipit on se lisäpalkka siinä päälle. Juuri näin. Että he tavallaan toivovat sitä tippiä, koska se palkka on mitä on. Totta kai sekin on noussut, luojan kiitos, se on noussut ja nousee koko ajan, mutta edelleen se on kuitenkin, jos käännetään suomeksi, niin Suomen rahalle, niin sehän on hyvin pieni, mutta siitä en puhu sen enempää, mutta kyllä se niin on, että se on tavallaan, että on se tietty määrä palkkaa ja sitten on ne tipit, mitä saa ekstrana. Eli totta kai he haluavat sitä tippiä ja sen mukaan koittavat palvella asiakkaita sitten hyvin. Niin ja kyllähän paikalliset turkkilaisetkin antaa tippiä. Kyllä, ehdottomasti. Eli otetaan ihan vaikka kampaamokäynti. Sulla on kampaamo, missä on monta kampaajaa ja sulla on vaikka se yksi kampaaja siellä. Ja se tekee sinun hiukset ja se on ihan supertyytyväinen ja se sanotaan kassalla se tietty summa. Niin kyllä minä itse ainakin muistan kampaajaa myös, että tässä on. Kiitos vielä. Joo. Tai esim. Hamamissa. Hamamissa sinä maksat sen tietyn summan siinä tiskillä. Ja hamamin jälkeen sinä olet silleen, että voi vitsi, että tuo tyttö oli tosi hyvä, että se pesi minut tosi hyviä hiero. Niin useasti siinäkin kohtaa voi antaa sitten työntekijälle tämmöisen kiitoksen vielä, että se on ihan varmasti tyytyväinen ja iloinen ja pelastaa varmasti sen ihmisen päivän. Ja tietää, että on tehnyt oikein ja palvelut oikein. Joo, niin justiin. No sitten ihan puhutaan vähän näistä ruokakaupoista, koska Turkissahan on ihan äärettömän monta erilaista ruokakauppaketjuja. Kyllä. Kaikista ei saa kaikkea. Juu. Niin tavallaan jos ajatellaan, että täällähän on näitä tämmöisiä supermarkettiketjuja olemassa. Joo. Kyllä. Kuten esimerkiksi Migros ja Carrefour Kyllä. ja Shokki, Bim, näitä on ihan hirvittävän paljon. Mutta sitten on hirveän paljon myös tämmöisiä pieniä pakkaleita, eli pikkumarketteja, mitkä on tavallaan yrittäjän omia. Kyllä. Osaatko sanoa jotain tiettyä eroa näissä sen kummemmin? No totta kai eroja löytyy. Osa myy alkoholia, osa ei myy alkoholia. Osa myy tuotteen kalliimmalla kuin toinen. Eli ketjukaupoilla, niin kuin Migros, Shokki, Bim, mitä näitä on, niin myy tietyllä hinnalla. Eli heillä on se ketjuhinnasto, eli he saavat sieltä korkeammalta sen hinnan ja sen mukaan he myyvät. Mutta sitten kun tämmöinen oma pieni tekelimarketti, jossa on myös vaikka alkoholia, niin hän pystyy hinnoittelemaan ne kaupan tuotteet ihan sen mukaan, miten hän haluaa. Eli niissä on eroja ja totta kai sanotaan, että jos mennään vähän tuonne syrjemmälle, niin sitten niitä ketjukauppoja ei ole enää niin paljon. Sitten on tosi paljon edelleen näitä pikkusia pakkaleita. Ja totta kai semmoisia haluaa myös tukea, koska se on useasti monen 10 vuoden takainen perheyritys. Mutta niin kuin sanoin, että on laidasta laitaa. Jos haluaa saada kaiken samasta, niin suosittelen supermarketteja, eli näitä Migroksia. Isoja Migroksia löytyy tosi paljon, tai Carrefour. Eli sieltä saa sitten ne, jos haluaa nauttia alkoholin, alkoholituotteet, tupakkatuotteet ja sitten itse ruuat ja snacksit. Eli tavallaan voi ajatella, että jos nyt vaikka menee just tämmöisen pienen bakkaliin ja huomaa, että siellä se olut tai tupakka on kalliimpi kuin Migroksessa, niin ei voi heti ensimmäisenä ajatella, että no nyt mua yritetään huijata. Ei voi kyllä. Että hän on yksityinen yrittäjä, totta kai hän pystyy sen mukaan hinnoittelemaan sen ja hänellä tietysti on
hän laskee siihen hänen kulut, eli hänellä on se toimitila ja onko hänellä työntekijä vai onko hän yksin. Ja Niin, monesti ne on niin kuin Kyllä. yöhön asti auki. Kyllä, juuri näin, että saattaa olla ympäri vuorokauden. Joo, niin justiinsa. Kyllä. No miten sitten, jos ajatellaan ihan tämmöisiä, niin kuin, ei ruokakauppoja, mutta niin vaikka vaatekauppoja, niin täällähän on hyvin paljon, siis esimerkiksi jos mietitään jotain ihan näitä ketjuja, vaikka LC vaikkakin, niin siinähän on selkeästi hinnat ja sitten taas on näitä tämmöisiä katukauppoja, missä hinnat on hyvin neuvoteltavissa. Kyllä. Niin mistä tietää, että missä nyt sitten voi tingata ja pitääkin tingata ja missä ei? No just lähdetään siitä, eli kun mainitsit tuon Vaikikin, eli kyseessä on taas ketjuyritys ja ympäri Turkkia löytyy Vaikikin, niin siellä on kiinteät hinnat ja se et voi sanoa työntekijälle, että saisinko tästä nyt alennusta, eli se on se kiinteä hinta, samoin kuin kotonit ja mitä näitä nyt onkaan, eli tämmöiset isommat liikkeet, mutta sitten jos lähdetään basaarialueelle, noihin pieniin putiikkeihin, niin, ja ilmoitetaan hinnat monesti euroina, niin ne on semmoisia paikkoja, että siellä voi sitten tingata. Ja totta kai itse sanon ja suosittelen, että jos sen tuotteen haluaa, niin sitten vasta lähtee siihen tinkaamiseen, eikä sille, että tingataan ja sitten päättää, että ei otakaan sitä, että ei edes kiinnosta ottaa. Että sitten tavallaan siinä turhautuu itse kauppias ja sitten vähän se aikakin menee hukkaan sillä kauppiaalla, koska se on kuitenkin hänen elanto. Niin näissä putiikkikaupoissa, meillä haukkuu näköjään meidän Luna tuolla, niin putiikkikaupoissa on semmoinen ja basaarialueilla niin voi tingata. Mutta ei näissä kiinteähintaisissa kaupoissa, eli nämä isommat ketjut. Joo, niin just se. Ja varmaan niin kannattaa, kun tosi paljon niin samoja tuotteita myydään vierekkäisissäkin kaupoissa, niin kannattaa varmaan ehkä vähän, vähän vertailla. Joo, kyllä, vähän katsella. Ja etenkin jos on ensi kertaa Alaniassa, niin katsoo vähän niitä paikkoja, että kuka myy ja mitä myy ja millä hinnalla. Ja sitten vasta lähtee siihen tinkaamiseen. Niin, aivan. Ja sitten sekin on tavallaan tinkausvaltti, että jos sanoo, että naapurilla oli tuolla hinnalla. Niin. Kyllä, just näin, että se tinkaaminenhan on, moni suomalainen ei tykkää siitä ja näin, mutta sen takia just täällä on sitä vaihtoehtoa. Eli sitten on nämä Alaniumin kauppakeskus, löytyy kauppoja, missään et voi tingata. Keskustassa löytyy paljon uusia kauppoja, isoja kauppoja, niin siellä on kiinteät hintalaput ja kassalle ne viiää viivakoodilla ja se hinta pitää. Aivan, joo. No miten sitten, jos oli se sitten tuotteista tai palvelusta kyse, niin jos on hyvin halpa, niin eikö kuitenkin ole yleensä vähän semmoinen, että hälytyskellot soi? No kyllä pitäisi. Eli jos kauppias myy elektroniikkakaupassa kahvinkeitintä, mitä heittäisin 800 liiralla vaikka, mikä nyt ei, nämä on paljon kalliimpia, mutta tämä on vaan tämmöinen esimerkki. Ja sitten tuossa on tuommoinen pieni putiikki, joka myy sitä 200 liiralla. Ja ihan täysin sama, näyttäisi, että se on täysin sama. Niin kyllä vähän pitää miettiä siinä kohtaa, että se kaikista halvin ei aina ole ehkä se kaikista kestävin. Että vähän sitä myös, että mitä siltä tuotteelta tai tavaralta haluaa. Että jos on silleen, että vähän käytän tätä muutaman kuukauden, sitten ei haittaa, jos se hajoaa, niin sitten hän voi ottaa sen edullisemman. Mutta totta kai täällä on paljon tekstiileissä eroja, täällä on muovisineissä, elektroniikoissa ja kaikessa on tosi paljon eroja. Että vähän pitäisi löytää se kultainen keskitie. Joo. Mä voin tuosta kertoa omakohtaisenkin tarinan aikoinaan, kun Istanbulissa siis menin kampaajalle. Ja siihen aikaan tietysti Turkin liira oli ihan eri arvossa, mutta siis yleensä se leikkaus maksoi ehkä joku 30-40 liiraa. Ja sitten yhdessä paikassa se oli 8 liiraa ja mä sitten olin mukaan, että no nyt minä säästän ja menen tohon. Vähän sen jälki oli niin järkyttävä, että mun piti pitää hattua sitten tosi pitkään. Joo, että kyllä, ja täällä myös on opittu se, että ammattitaitoa osataan arvostaa. Eli kuka tietää, että on ollut vaikka alalla pitkään ja on kouluttautunut ja näin, niin sehän voi pyytää korkeampaa hintaa. Ja silloinhan pitäisi meidän myös ymmärtää, että okei, että se on sitten varmasti hyvä. Eli just näin, että halvalla ei aina saa hyvää, mutta sitten just, että mitä itse haluaa, niin sen mukaan sitten. Niin on. Mutta sen kyllä niin kuin sanoin, että monesti niin tuollaisissa kampaamopalveluissa muissa niin on ihan hyvä ehkä kysyä se hinta etukäteen, kyllä, koska sitten siihen voi tulla pieni ulkomaan lisää muuten. Kyllä. Niin kuin. Ja minä suosittelen aina sitä, että just taas otan tuon kampaamo-esimerkin, koska se on monelle meille naiselle etenkin sellainen, että täällä haluaa käydä, niin menisi näytille, näyttäisi, että tällaiset hiukset ja haluaisin teettää tällaista ja sitten tehdä sen päätöksen, että varaako sen ajan. Eli monesti kampaajat jopa suosittelee ihan turkkilaisillekin. Eli monet turkkilaisetkin miettii, että nyt haluaisi blondata hiukset tai laittaa raitoja, niin ne käy ensin vähän näytillä ja sen jälkeen sitten katsotaan se hinta ja sitten tehdään se ajanvaraus. Ja sitten se hinta kyllä yleensä pitää, ellei siihen sitten tehdä jotain ekstraa, että asiakas päättääkin laittaa vähän lisää jotain, mutta ihan sitä tekee myös turkkilaiset, eli pyytää hinnan etukäteen. Joo, niin justiinsa.
No sitten apteekit. Täällähän on siis joka kulmalla apteekkeja. Joo, kyllä. Mutta onko sitten myös olemassa päivystävää apteekkia? Meillä tuli tommonen lunavieras tuohon. Ihan päättikin lähteä. Joo, eli apteekkeja on melkein joka kadun kulmalla, niitä on todella paljon. Ja mikä on hienoa täällä Alaniassa ja yleensä Turkissa, koko Turkissa, eli meillä on tämmöinen päivystävä apteekkisysteemi, eli joka yö on joku apteekki auki tietyllä alueella. Eli Alaniassakin, jos sen nyt valehtele, niin 4 apteekkia on aina öisin auki. Eli vähän jo, että 1 täällä suunnalla, sairaalan lähellä, 1 keskustan suunnalla, 1 Konaklissa. Että ne vaihtuu ja ne löytyy tosi helposti, eli kun laittaa tuonne Googleen niin Alania ja apteekkia päivystävä. Että tämmöiset apulinkitkin niin me jossain kohtaa tullaan laittamaan meidän Luminia-ryhmään, eli mistä pystyy helposti, kun klikkaa, niin nähdä sitten mitkä apteekit on millä oikein, eli ne päivittyy koko ajan, eli siellä ei ole koskaan vanhaa tietoa. Eli nyt illalla, kun apteekki tämä työaikataulu päättyy, eli kun he sulkee, niin sitten nämä, ketkä on päivystäviä, ne avaa. Okay. Ja samalla tavalla sitten he jatkaa seuraavan aamun taas normaalisti, mutta sitten sulkevat tietysti illalla, että sitten taas vaihtuu. Ja se tieto tulee sinne nettisivuille, eli se mikä on täällä tosi hienoa, että aina löydät kyllä yölläkin apteekin, mikä on auki. Joo, niin justiinsa. No sitten mistä myös monesti kysellään on tämä julkisilla liikkuminen. Joo. Eli täällähän on niinku aika kattava kuitenkin toi bussiverkosto. Joo. Niin eli miten Turkissa kuljetaan bussilla? Kuuleeko ollenkaan? Minä en itse asiassa kuulin, nyt on hirveätä myöntää, mutta en kuuli ja haluaisin kulkea, mutta se ei ole tällä hetkellä lasten ja koulumatkojen ja työjuttujen takia mahdollista, että pörötellään autolla menemään ja kävellään lähipaikkoihin hyötyliikunnan muodossa, mutta bussiliikenteethän on tosi kattavat, eli niitä menee melkein joka kadulta menee bussi ja kaikilla ei ole sama määränpää tietenkään. Mutta vähän pystyy katsomaan, eli kaupungin sivuilta, Alanian Beledien sivuilta pystyy katsomaan ne linja-autoreitit ja numerot, ja ne lähtee tuolta keskustasta Cuma-Bazarin, eli perjantai-markkinoiden paikalta. Joo. Ja sieltä pystyy sitten ihan Dimchaille asti menemään bussilla, jos haluaa vaikka lähteä päivän Dimchaille, eikä käy, että ei löytyisi vaikka retkiä Luminialta, niin voi lähteä tämmöisellä omatoimiretkelle, eli bussilla, ja siinä pystyy maksamaan sitten sen hinnan siinä autossa, tai sitten voi hankkia tällaisen Kent-kartin, eli marketit, missä on tämmöinen kyltti Kent-kart, niin saa ostettua tämmöisen bussikortin ja ladattua siihen sitä rahaa. Niin se on tosi kätevä käyttää siinä laitteessa. Ja se ei maksa. Nyt en osaa tämän hetken hintaa sanoa tarkkaan, mutta en usko, että on paljon. No mä ostin nyt muutama viikko sitten. Se kortti maksoi muistaakseni 40 liiraa ja sitten nyt yksi matka on 23, mutta ne kai vaihtelee. Kyllä ne vaihtelee varmasti. Niin, mutta käteinenhän käy edelleen. Käteinen käy kyllä. Ja käsittääkseni pystyy ihan kortillakin maksamaan. Kyllä. Että tosi hienosti pääset reippaasti vaan bussilla ja ei siinä hirveästi voi mönkään mennä. Että sitten hyppää vaan seuraavaa tai katsoo vähän, missä suunnalla on menossa. Ja onneksi nämä turkkilaiset on ihanan auttavaisia ja kun kysyt jolta, että missä on tämä, niin kyllä ihan varmasti tekevät parhaan, että voivat neuvoa. Että harvemmin katsotaan päästä varpaista, en minä sinua auta, vaan kyllä he parhaiden mukaan aina auttaa. Joo. No hei, sitten jutellaan vähän tämmöisestä turkkilaisesta työkulttuurista, kun siitäkin jonkun verran ihmiset kyselee. Joo. Että sä oot nyt ollut täällä Turkissa töissä useamman vuoden, mä oon ollut aikoinaan Istanbulissa töissä. Niin miten sä näkisit suurimpana erona sen suomalaisen työkulttuurin? No, niitä eroja on kyllä vuosien mittaan tullut enemmän ja vähemmän, mutta ehkä sanoisin semmoisen suurimman, että kun jos meillä Suomessa työaika alkaa kello 9, tietty aika on se ruoka-aika, tietty aika on se tauko ja sitten se päättyy tiettynä aikana. Mutta täällä meillä Turkissa se on vähän semmoinen joustava, eli saatetaan aloittaa 9, mutta se saattaa venyä vähän sinne iltatunneillekin. Mutta sitten ne tauotkin on vähän sellaisia, että saatetaan ottaa se tee ja huihkaista työkaverille, että hei että juo teet tuossa pihalla ja pidetään pieni tauko ja sitten syyä yhdessä ruoka tai osa toimistosta lähtee ruokaajaksi käymään kotona, että suljetaan täysin toimisto. Että se on kyllä, se on sellaista, että täällä ei oteta sitä ehkä, kun me Suomessa ollaan tosi semmoisia suoritteja. On itsekin ja on hirveän vaikea välillä mennä tuohon, että voi vaan chillailla välillä vähän. Että kun itse on silleen, että nyt kun rauta on kuuma, niin se tauotaan ja sitten kun se työpäivä päättyy, niin se päättyy ja sitten hengataan. Että se on ehkä siinä ja sitten jos pitäisi sanoa joku miinusasia tästä tämmöisestä, että totta kai on tosi kiva, mutta sitten kun tullaan siihen, että
on joku tietty asia, mikä on sovittu. Eli kun turkkilaiset elää hirveästi hetkessä, että on hirveän vaikea suunnitella sitä ensi viikkoa ja seuraavaa kuukautta, että ollaan että katsotaan sitten, katsotaan sitten. Että sitten taas, jos on asiakkaita, että ollaan sovittu jotain, että silloin pitäisi olla sellainen, niin katsotaan sitten lähempänä. Niin se on vähän sellaista, että okei, te teette sen varauksen, oli se mikä vaan, en puhu nyt retkistä enkä kuljetuksista, vaan ihan tämmöisistä hallinnollisista asioista ja näin, niin sitten se on sellaista vähän muistuttamista. Että vähän kuin lapsille, että no muistitko nyt pestä hampaat, no nyt menet pesemään ne hampaat. Niin se on vähän sellaista, mutta turkkilaiset on ihan mahtavia työkavereita ja ollaanko yhtä perhettä aina. Toisesta pidetään huolta, toinen jos on kipeä, niin kysytään voiko tehdä jotain. Että kyllä turkkilaisten kanssa työskentely on voin suositella lämpimästi. Joo, ei mulla on kyllä myös samanlaisia kokemuksia, että mähän aikoinaan olin siis Istanbulissa, työskentelin ratsastusvalmentajana. Ja mun työnkuvaan kuului, että mä ratsastin päivän aikana paljon hevosia, niin sitten olin tottunut siihen, että aamulla kun aloitettiin 7, niin sitten lounastaukoa asti painetaan täysin, sitten pidetään ruokatauko ja sitten taas. Joo. Niin sitten ne meidän turkkilaiset hevosenhoitajathan ne oli ihan, että et sä voi jatkaa tuolla tavalla, että sä väsytät itsesi, ei noin voi. Ja sitten ne aina rupesi tekemään niin, että kun mä olin ratsastanut yhden hevosen, niin sitten kun mä menin käymään tallissa, niin ne antoi mulle teekupin käteen, että nyt sä istut vähän aikaa ja nyt pidät tauon. Ja sitten aluksi oli ihan hirveitä omatunnon tuskia, ei tällä voi tehdä. Mutta sitten kun siihen tottuu, niin sitten huomasi, että mä saan ihan yhtä paljon tehtyä. Ja mulla on paljon parempi mieli ja mulla ei ole semmoista stressiä. Joo, kyllä. Ja niin se on kyllä siis totta just, että ne pitää tosi hyvin huolta, että monesti Suomessa puhutaan siitä, että joku jää syrjään työporukassa, niin Turkissa ei ole mitenkään mahdollista. Ei ole, ei. Että jos joku menee syömään yksin nurkkaan, niin se ihan varmasti haitaa kyllä, sitä, että tuu meidän kanssa nyt syömään sieltä, että mitä sulle kuuluu ja mitä teit teille. Että kyllä ollaan kuin yhtä perhettä minusta täällä Turkissa. Ja sitten samoin semmoinen, että työpäivän aikana pitää jotain omia asioita hoitaa, niin se ei ole mikään ongelma. Että ei kyllä, että sen pystyy. Täällä on tosi joustavaa. Että jos on sellainen tilanne, että täytyy hoitaa pankkiasioita, niin sitten kertoo, että minulla on hoitaja pankkiasioita, mene vaan. Että kiitos kun ilmoitit. Että tosi, kun voisi ajatella, että Turkissa on varmasti tosi tämmöistä jämptiä ja tiukkaa, niin ei todellakaan. Ja täällä on, en tiedä mainitsinko tuossa aiemmin, kun ollaan niin tämmöisiä perhekeskeisiä ja tosi lämpimiä. Ja niin kuin sanoin, että autetaan kadultakin, jos kysyt apua, niin varmasti autetaan. Niin lapsi, jos on sairaana, niin tosi ollaan huolehtivaisia, että onko mitään, mitä voin tehdä. Tai jos on itse sairaana, että apua, että me voidaan tuoda sulle keittoa. Että täällä on se huolehtiminen edelleen niin mukana tässä jokapäiväisessä elämässä. Ja toivon, että se ei muutu, koska se teki sen, miksi minä esim. Muutin tänne, eli tämä ihmisten miten ne on lämpimiä toisilleen ja huolehditaan toisista ja annetaan, vaikka olisi paljon annettavaa itselläkään, mutta annetaan niin paljon kuin pystyy. Niin. Joo, se on ihan totta. Että vaikka monesti työpäivät saattaa olla pitkiä, että on enemmän tunteja, mutta se on kevyempää tavallaan. Kyllä, juuri näin, että siinä on niitä Suomessa sanottaisiin turhia taukoja. Niin, ei ole ne lakisääteiset kahvitauot siellä, vaan niitä voi pitää vähän useammin. Joo, juuri näin. Ei ole tämmöisiä koneita, mihin kirjataan itse sisään ja ulos. Joo. No tästä joustavuudesta täytyy sitten ehkä myös tämmöisestä asiasta puhua, että täällähän saattaa nämä aukioloajat eivät aina pidä paikkaansa. Joo. Viime hetken muutokset. Niin, että että kaupan ovessa lukee, että 9 auki, mutta se ei olekaan auki. Niin. Se on työntekijä vähän nukkunut pommiin tai on tullut tekninen vika tai väärin ymmärrys. Ja on muistettu kertoa työntekijälle, että en pääsekään vuoroon, että meetkö vuoroon. Ja tämä on hirveän yleistä, eli täällä Turkissa saatetaan joku paikan pitäisi olla auki ja se onkin kiinni. Eli täällä on vähän silleen, että se on nyt tämä hetki, missä ne elää, niin kuin tuossa mainitsin, että nyt se on voi, että nyt ei voida avata kauppaa, että no se avataan huomenna. Ja siitä ei panna mitään, kun Suomessa me ollaan totuttu, että jos jotain on, niin me ilmoitetaan ja informoidaan. Esim. Vedoten nyt vaikka tähän, että minun äitillä on kampaamo Suomessa hyvin. Hän on yksityisyrittäjä, pieni kampaamo. Niin jos hänellä on joku, että hän on pitänyt kesken päivää lähteä käymään äkkiä jossain pankissa vaikka, niin heti hän kirjoittaa sinne lapun, että olen käymässä pankissa, palaan pian. Niin kuin sama meillä on tuolla Suomessa missä vaan toimistossa tai virastossa, että palaamme pian tai jotain. Niin täällä kyllä harvemmin törmää lappuun, että palaan pian. Tai joskus on laitettu ehkä puhelinnumero johonkin oveen. Ovet on säpissä, mutta sitten siinä on A4, missä on numero.
Et voit soittaa, että nyt on täällä oven takana kolkuttelemassa. Joo, niin just, että se pitää vaan hyväksyä. Se pitää vaan hyväksyä, että tämä on Turkkia, tämä on tätä hetkessä elämistä ja muutoksia tapahtuu ja niihin vaan sitten sopeudutaan. Turkkilaiset aina ajattelee, että no nyt kävi näin. Nyt kävi näin, nyt mennään tällä tavalla. Joo. Ja se ei pidä ottaa niin vakavasti. Sitten pitää vaan ajatella, että no, me ollaan nyt Turkissa. Joo. No toinenhan on se tietysti tämä, että hinnastuthan muuttuu täällä ihan jatkuvasti. Joo. Ja niin kuin se, mikä on ollut hinta tänä päivänä, saattaa ollakin ensi viikolla ihan eri. Kyllä. Valitettavasti. Ja tämä varmaan johtuu nyt tästä inflaatiosta. Kyllä, eli inflaatioprosentti on ihan todella suuri. Tän hetkistä tarkkaa prosenttia en edes muista, mutta jos miettii vuoden sisään näitä minimipalkan nousuja, verojen nousuja, hintojen nousuja, vakuutusmaksujen nousuja, bensan nousua. Bensan nousu saattoi olla silleen, että aamulla tuli ilmoitus, että bensa nousee ja seuraavan yönä tuli taas, että bensa on noussut. Että se on ollut ihan tosi mieletön, että nyt jos puhun itsestäni, että on 2 lasta ja 2 koiraa ja mies, että aika lailla samat ostokset joka viikko supermarketista, niin kyllä oikeasti ostoskorin hinta on joka viikko noussut ihan tasaiseen. Eli et voi tietää, mitä maksaa ensi viikolla maitotölkki, koska se ei ole ikinä sama. Et siinä on aina niin kuin jotain korotusta. Että täällä on tosi hurja se, että sen takia toivon myös kaikilta turisteilta, että jos on keväällä käynyt, niin on vähän ymmärrystä, että syksyllä se hinta ei ehkä ole enää sama. Oli se sitten joku hammamhoito tai kampaamokäynti tai suutarilla korjaa kenkiä. Et viimeksi maksoin pohjallisista 200 liraa, nyt se on 400. Että miksi näin? Että hinnat on kyllä, että täällä ne muuttuu ja ne elää koko ajan. Että ne menee kyllä sen mukana, mitä Turkin valtio päättää, niin sen mukaan mennään. Niin, aivan. No hei, otetaan tähän lopuksi vähän tämmöisiä meidän vinkkejä. Sä tietenkin tunnet alan ja paljon paremmin. Mulle tämä on vasta tämmöistä tutustelua, mutta mäkin tietenkin tiedän Turkista aika paljon. Ja nämäkin on ehkä vähän semmoisia asioita, mitä kysellään paljon. Niin vähän ehkä tämmöisestä ravintolakulttuurista. Mitä esimerkiksi, miten sä valitsisit ruokapaikan? Miten valitsisin ruokapaikan? No totta kai, jos nyt itsenäni, niin totta kai ystävien kommenttejen perusteella, ketkä käy enemmän ulkona, on todennut, että on hyvä ruoka, mutta lähtökohtaisesti rupeisin katsomaan, että missä on paljon turkkilaisia. Koska jos paikalliset on sen ravintolassa syömässä, niin sen ruoan täytyy olla hyvää. Ja nyt jos pitäisi oikeasti nimetä joku tälleen nimellisesti, koska varmasti joku kysyy, no sano nyt joku ruokapaikka, niin esimerkiksi Lost ruokapaikka niin on aina täynnä myös turkkilaisia ja aina on hyvä ruoka, live-musiikki ja ihana atmosfeeri. Niin kyllä minä lähtisin vähän sillä tuntumalla, että jos siellä on turkkilaisia, niin siellä on hyvä ruoka. Joo, mulla on myös tämä, että kun mä muutenkin sanon, että mä välttelen aina paikkoja, missä hinnat on euroissa kyllä, tai jos puhutaan vain englantia. Joo, kyllä. Tai jos paikan nimi on englanniksi, niin mä yleensä en vältän. Tosin Lost oli ihan ok. Kyllä, joo, kyllä. Niin, mutta mä menen aina niitä sivukujia. Kyllä, juuri näin. Ja sitten sieltä löytyy monesti semmoiset, että ne saattaa olla ehkä turistille vähän jännittävää mennä, koska siellä on vaan sitten esimerkiksi turkkilaisia ukkoja. Kyllä, juuri näin. Istuu. Mutta niissä on yleensä hirvittävän hyvä ruoka kyllä, ja sitten se on se hinta-laatusuhde. Kyllä, todella. Hyvä. Eli just nimenomaan nämä lokantat ja pienet sivukujan ravintolat, niin siellä saa ihan oikeasti sitä turkkilaista ruokaa. Kyllä. Ihan oikeaa emännän tekemää ruokaa, eli just sitä riisiä ja papuja ja kaikkea. Eli suosittelen jokaista käymään kokemassa sen, koska sit vasta tietää, mitä on turkkilainen keittiö ja turkkilainen ruoka. Ja niin kuin sanoin, niin niissä käy myös ne paikalliset, niin se ruoka on tuoretta ja se vaihtuu se menu joka päivä. Niin on. Ja sitten just, jos jollain retkellä multa kysyttiin, että uskaltaako noista katupaikoista syödä, mutta kyllä monestihan niissä jopa näkee sen keittiön. Kyllä, ja ne on kyllä tosi siistejä. Kyllä. Ja kyllä niitä tarkkaillaan paljon ja katsotaan sen mukaan ja yrittäjät, jolla on puutteita siinä, niin ne saattaa saada joko kiellon pitää auki, eli ne joutuu korjaamaan ne kohdat ja sitten saa luvan taas avata tai ne joutuu maksaa sakkoa. Eli kyllä ne on tosi suurennuslasin alla. Joo, niin on. Ja se just, että jos se on koko ajan täynnä, niin kyllä varmasti on. Silloin siellä vaihtuu se ruoka ja siellä on tuoretta. Niin on, joo, hyvä. No sitten yksi, mitä hirveän paljon törmää tuolla netissä, kysellään tämmöisiä lankakauppoja tai kangaskauppoja. Ja niitähän on tosi paljon täällä Alaniassa, mutta ja vuosien myötä ehkä ne on vähentynyt. Okei. Hirveästi nythän on tullut turkkilaisten keskuudesta tämä netissä tilaaminen. Trendyolilta, Hepsipuralta. Niin sieltä tilataan tosi paljon, eli kirjoittaa lanka
niin sieltähän tulee miljoonia eri Niin. vaihtoehtoja ja hintoja. Että ne on vähentynyt kyllä minusta selvästi. Itse tykkään käsitöistä, mutta en tällä elämäntilanteella ei hirveästi tehdä käsitöitä, mutta jos niin lähtisi jotain lankakauppaa metsästämään, niin kyllä lähtisin tuolle perjantai-basaarialueelle. Eli siellä on siellä on suutareita ja siellä on myös sitten tersejä eli ompelijoita ja sitten siellä on ihan tämmöisiä kangaskauppoja ja lankakauppoja. Että se on se, keskittäisin niin sinne sen etsinnän. Joo, niin mä oon kanssa siinä nähnyt, kun mä oon kävellyt. Niin... Joo. Ja sehän, eikö se ole nyt siis se katu, joka on tavallaan, kun ajatellaan, että on se Atatürkki, Joo. Kyllä. Sitten on se 25 katu, niin se on siinä välissä. Joo, kyllä. Se samansuuntainen. Eli siellä on nämä perjantai-markkinat ja sitten siellä on myös tämä, kun puhuttiin vähän aikaa niistä busseista, niin siinä on sitten nämä bussipysäkit. Joo, eli se on tämä Jumaa Basar. Jumaa Basar turkiksi, joo. Joo, ja se on varmaan, että vähän kannattaa just siellä käveleskellä ja katsella, koska se on vaikea niin kuin nimetä yhtä paikkaa. Todella vaikea. Niin. Että siellä on viimeisimmän tiedon mukaan, kun kävelin, niin minusta siinä oli edelleen nämä vanhat, mitkä on ollutkin, eli kangaskauppa ja lankakauppa hyvin vierekkäin. Sitten on heti jo ompelijoita. Eli... joo, ja niitä on, mä oon käynyt moneita. Joo. Ja sitten se saattaa myös Turkissa monesti niin kuin on sillä tavalla, että niin kuin yhdessä kaupassa saattaa olla yhden tyylistä kangasta. Joo, kyllä. Ja sitten toisessa onkin sitten... Vähän hillitympää semmoista. Niin, tai sitten eri materiaaleista. Joo, kyllä. Kannattaa vähän niin kuin kateella ensin. Mutta suosittelen, ja jos haluan antaa jonkun vinkin tässä, niin täällähän kannattaa ehdottomasti, jos on jotain mielessä, mitä haluaisi teettää, niin ehdottomasti teettäisin täällä, eli ostaisin kankaat ja teettäisin ompelijalle. Ne on tosi nopeita ja edullisia. Eli muutama ihminen on halunnut teettää ristiäismekon. Tosi upeita valkoisia kankaita, pitsikankaita. On ollut asiakas, joka on teettänyt morsiuspuvun ihan alusta loppuun. Joo. Asiakas, jolla on ollut vanhoja nahkatakkeja. On tehty yksi kokonaan uusi nahkatakki, tuonut Suomesta siis. Että on niinku tosi, jos jotain pitää suositella, niin ehdottomasti käsityöt täällä. On edullista ja tosi hyvälaatuista, koska ne opit on mennyt isältä pojalle ja äidiltä tyttärelle. Että ne opit on oikeasti tulee sieltä sukupolvien takaa. Eli se kädenjälki ja se työnjälki niin on todella siistiä. Joo, mä oon kanssa joskus tuonut Suomesta mukana niin vaatteet, jotka on pitänyt pienentää. Joo, pienentää, kyllä, lyhentää, kaventaa. Niin. Ehdottomasti maksa juurikaan mitään. Siis. Ne saa nopeasti, kun Suomessa voi olla, että joudut maksaa vähän enemmän, ne on viikon siellä ne vaatteet. Että... Joo, ei siis, just se joku mekon kaventaminen, se maksaa muutaman euron. Niin. Ja Suomessa maksat varmaan 100 euroa, en tiedä. Just, en meidän kanssa tiedä Suomen hinnastoista tällä hetkellä, mutta kyllä se on, täällä on niin vielä kuitenkin nämä käsityöt. Joo. No vielä ihan loppuun semmoinen, mä nyt kysyn tämän sulta, kun me ollaan puhuttu ihan muista asioista, mutta mä kysyn kaikilta vierailta tämä, että mikä on sun suosikki turkkilainen ruoka? Okei. Ihan mun suosikki on karniarik, eli täytetty munakoiso. Okei. Se on sellainen, mitä rakastan yli kaiken pilavin eli riisin kanssa ja sitten vähän valkosipulijukurttia kylkeen. Niin se on sellainen, mitä mä teen, eli halkastaan ensin friteerataan tuo munakoiso. Vähän sitä kuoritaan ensin ja tietysti itketetään. Kaikki ei itketä, mutta minä itketän. Ja sitten täytetään jauhelihalla ja mitä haluaa laittaa. Minä laitan useasti punaista paprikaa ja mausteita ja jotkut laittaa jopa riisiä sinne sisään ja tekee vähän dolmatyylisen ja sitten uuniin. Hyvä. Et se on sellainen mun ehkä kaikista lemppari. Hyvä. Hei, kiitos Susanna ihan hirveästi ja kiitos meidän kuuntelijoille ja katsojille. Toivottavasti saitte tästä taas jotain uutta ja vastauksia teidän kysymyksiinne. Ja me tapaamme jälleen sitten uuden vieraan kanssa. Moikka! Moikka!